Sitten ikäviä uutisia Iisalmesta, jossa pottukoirana tunnettu Jouko Kärkkäinen oli jäädä sängyn alle puristuksiin maanantaina hänen sekarotuisen koiran hypättyä yllättäen sängyn päälle, jonka alle hän oli ryöminyt. Dramaattiset hetket tallentuivat nauhalle. Kun korpi kuusen alla. Ai, ai, Bruno, mä vittu, mene pois, hei, pois sieltä nyt, ai, ai. Tapauksesta selvästi järkyttynyt Kärkkäinen selvisi onneksi säikähdyksellä. Joo, sehän on maanantai. Lähettää hipsuttelemaan heti jumballe. Lumipeite tuli kesä kärpäsineen. Minä Tiinan kanssa suuntasin järelle poroveen. Mutta rannassa Esa oli yllättävä tukko, oli venetänsä tervomassa Tiina oma ukko. Tietyiltä pielavetiläisiltä rupesi tulemaan viestiä, että ketäs nämä videot koskee ja sitten esimerkiksi, että minä en ole sitten puhunut mitään. Ja mikä siinä oli kaikkein mielenkiintoisinta, niin keltä näitä viestiä tuli, niin ne on just niitä nimiä. Nimiä, ketä minun tieto on tullut, niin niinhän se on sanonta. Sanonta, että minnekä kalikka kolahtaa. Minnekäs koira se kalikka kolahtaa, niin siellä se ruppee ulina käymä, niin on se jännä juttu kyllä. Ja se on niinku se sama virsi, niinku se on aina. Sitten aloittaa itkemään, että ei minä oo puhunut mitään, ei minä oo puhunut mitään. Voi hella tuuteli tuosta tää porukkata. Ja minä vaan kysyin, että kannattaako sitä silloin mussuttaa se kakka tulloo housuun sitten, kun ruvettaa asioita selvittämään. Niin tässä työ ihmiset niinku niettää. Ja mä oon niinku hyviä esimerkkejä siitä, että tuli kun ruppee olemaan persi alla, niin iän muuttuu kellossa ja minä oon nyt päättänyt, että vittu siinäpä puhuvat. Ei näistä kannata. Nämä on niin ressukka porukata oikeesti, että niin ressukota mikkihiiriä, että ei näihin kannata käsiä liata. Siinäpä vittu mussuttavat saatana. Ei se minulta oo pois. Eikä se on minun häppe. Se on niihin omaa häppesä saatana. Omaa häppesä vuo. Vittu aika tämmösten ressukotten kanssa tekki, kun se itku tulloo joka kerta. Laitapa siitä chickeniä. Perkele. 4 purkkia chicken filettä. Pari punaista maitua ja sitten lähdetään vittuun täältä. Ulvilansurmahomma kun on miettinyt tuossa vielä ja sitten niitä outoja juttuja siinä mitä on. Se just, että Jukka S. Lahti on käynyt poliisien kanssa puhelinkeskustelu useitten minuutteja ennen sitä tapahtumata. Niin kuin vielä mielenkiintoisempi on se, että Jukka S. Lahdesta on poliisien toimesta haettu tietoja rekisteristä. Ja se poliisi, kenenkä konnan tänne on haettanut, se kiistää, että hän ei ole hakenut. Elikkä sen poliisin konnalle on vaan tullut joku tuntematon henkilö ja hakenut Jukka S. Lahdesta tietoja ennen tätä tapahtumata. Aika jännä juttu, että joku konnalle tullaan ja se tietää salasanat ja semmonen, että päästetään poliisirekisteriin, niin ne on aina salasanojen takana. Ja niihin tarvittaa joku tunnistus tai joku muu, niin Ja näitä ei ole kuitenkaan sen kummasemmin tutkittu, että kun ne ei niillä ole mitään tekemistä kulman asian kanssa, niin jännä juttu tuokki. Ja sitten minua naarottaa se, että ainut vitun DNA, joka on löytynyt siitä saatana rikospaikasta, se kuuluu poliisille. Halossa on saatana verta, mistä löytyy poliisin DNA, niin ja se selitys, miten se veri on siihen halakkoon joutunut, niin se on vielä uskomattomampi. Elikkä se poliisin DNA, elikkä tämän tutkijan DNA on joutunut mukaan sillä rikoslaboratoriossa siihen halakkoon. Ja kun se ei ole kuuluma edes sen veritutkijan DNA, vaan se DNA on ihan niin kuin jostain muualta osastolta.
kuin sitä, missä ne on tutkinut niitä verinäytteitä. Se selitys on, että miten se on joutunut, niin se on voinut joutua jotain ilmateitse tai jotain niin muuhun siihen halakkoon. Mukaan näen mennyt, että sieltä jostain toiselta puolen talloon, niin se on ilmeisesti ilmastointikanavia pitkin tullut se DNA. Se on tullut just sinne veriin. Se on just tullut sinne laboratorioon, missä tutkittaa veriä. Se on sieltä tullut ja se halako on just siellä ollut silloin, niin sitä ei... Ja se halako on just ollut siellä jossain pöydällä ja sitä ei suojaamattomana. Ja se DNA on tullut siihen perre. Mulle tuli sitä mieleen, kun mulla on näitä mussuttajien nimiä tiiossa ja näin poispäin, niin eihän sitä tiedä. Eihän sitä tiedä, jos niitä nimiä sattuu vahingossa joten, niin eksymään minun kotisivulle. En minä tiedä mitään. En minä tiedä, miten niitä on, jos niitä eksyy sinne minun kotisivulle. En minä, mulla mitään tietoa, miten ne on sinne joutunut. En minä ole tehnyt mitään. Itse en ole ainakaan laittanut. Niin. Minä en tiedä mistään mitään. Mä en ole tehnyt ikinä mitään. mä en ole tehnyt ikinä vittu mitään. Näin se vittu menee. Niin metsä vastaa, kun sinne huutaa.